Olen Pentti Lintunen, toiminut yksityisetsivänä 40 vuotta. Pakko palata suurelle, mistä homma lähtis liikkeelle juuri tänään. Mä näen kadut juuri tänään. Ihan vitun tummina. Aina ne jostain paikasta tapahtuu aina juuri tänään muraa. Tässä on tästä aito kama, mitä tulee tänään tippuu. Mä tuun tänään puhu mitä vittu tästä paskaa. Mä tuun vähän haastua. Sanon teille suorat sanat, mitä täällä oikeesti tapahtuu. Tää vittu kadua vittu tulee tapahtumaan aina vitumoisiin murhiin. Turhaa niistä on enää tuhri. Aita vittu niistä vittu seinillä vittu suoraan vittu mustetta. Kato kun kynäs vittu skriivaa. Tässä on täys just sitä aito vittu priimaa. Mä tuin tänään vittu teet, mitä tuu suoraan helvettiin. Suoraan sinne missä asustaa suuri se saatana. No kadu jäi nää vittu syviä. Mä muistan sen päivän kun mä itto tein sen ensimmäisen osan siitä. Se oli ihan vittu rankka kamaa. Mut mitä helvettiä te tulitte tänne enää mitä sanomaan. Motherfucker. Muista se päivä, kun oota seivisessä. Siis mitä helvettiä, ette muistu metsiä olla pestä. Se on aivan vitu varmaa. Mä muistan sen päivän vielä, kun mä et näin sut vittu, et sä oot vittu painamassa suoraan kaatamassa. Yhtä meidän vastusta, siis mitä helvettiä. Mä en muistu mainita sen nimeä ees. Koska en ole muista sitä vitu jätkää. Koska sä jää vitu muutenkin ihan vitun pätkä. Hahaha. Kadun jäljet, ne on syviä. Muistat pysyviä. Täällä aina täyleen, mut mitä helvettiä sä tuut metsin päälle vittu räkimä tänään. Kadun jäljet, ne on aina syviä, muistot pysyviä, aina särkyviä. Mitä sä tuut metsin päälle edes tänään jotain räkimä? Älä tuu meikä etees mitä vittu enää vittu esomaa, please.